Minä olen Maana ja tervetuloa tällaisen pikku nopean videon pariin. Tänään mä ajattelin, että mä olisin kuvannut Q&A-videon, mutta en mä olisi pystynyt, koska mulla ei ollut niitä kysymyksiä. Ja mä ajattelin, että mä kysyn nyt niinku heti kun mä tuun koulusta, että nyt tai laitan video, missä mä kysyn niitä kysymyksiä, mutta en mä ole sitten ehtinyt ikinä missään vaiheessa tehdä sitä niinku Q&A-videoa. Eli laittakaa kysymykset tonne kommentteihin ja mä vastaan nyt siihen seuraavaan Q&A-videon parissa, joka varmaan tulee ylihuomenna, koska huomenna mä striimaan. Ja joo, niin, mulla oli eilen koe, niin mä olin tänään aika väsynyt ja kun menin vähän myöhään lukiessa ja kaikkea tollaista, niin siksi tänään ei varmaan tuu nyt muuta videota kuin tää. Mut joo, eli laittakaa sinne kommentteihin teidän kysymykset ja jos siellä on jotain samoja kysymyksiä tai jotain kysymyksiä, mitä te haluatte niin kuin tosi paljon niin kuin, että mä vastaan, koska mä en tietenkään pysty kaikkiin vastaamaan, kun niitä tulee varmaan aika paljon. Niin painakaa likeä siihen kommenttiin, niin sitten mä näen, että jos jotain kysymystä on tykätty tosi paljon, niin siis mä varmaan vastaan siihen. Mut joo, tää lyhyt video on tässä. Nähdään sitten huomenna varmaan striimissä ja sitten sen Q&A-videon parissa. Moi!